Vakaa vanha Väinämöinen elelevi aikojensa, noilla Väinölän ahoilla, Kalevalan kankahilla, lauloi päivät pääksytysten, yhytysten yöt saneli, muinaisia muisteloita, noita syntejä syviä. Olipa nuori Joukahainen, laiha poika lappalainen, se kävi kylässä kerran, kuuli kummia sanoja, tuosta kovasti pahastui, kaiken aikansa kaehti, Väinämöistä laulajaksi, paremmaksi itseänsä. Iso kielti poikansa, iso kielti emo eväsi, lähtemästä Väinölähän, Keräväinen voittelolle, sanoi nuori Joukahainen, hyväpä isoni tieto, emoni sitä ei parempi, oma tietoni ylinnä. Siitä läksi ei totellut, otti ruunansa omansa, jonka turpatuulta iski, säkeni ja säärivarret. Ajoa suhuttelevi, ajoi päivän, ajoi toisen, ajoi kohta kolmannenkin. Jo päivänä kolmantena päätyi Väinölän ahoille Kalevalan kankahille. Vakaa vanha Väinämöinen tietäjä iän ikuinen oli teittensä ajaja, matkojensa mittelijä. Tuli nuo Joukahainen, ajoi tiellä vastatusten, taattui Aisan päähän, länget puuttui länkilöihin. Kysyi vanha Väinämöinen, kuit olet siinä sukua, kun tulit tuhmasti etehen vastahan varoittomasti. Säret länget länkäpuiset rämäksereen retukan. Silloin nuori Joukahainen sanan virkkoi noin nimesi. Mie olen nuori Joukahainen, vaan sano oma sukusi. Vakaa vanha Väinämöinen jo tuossa nimitteli he, sai siitä sanoneheksi. Kun liet nuori Joukahainen, vää ite syrjähän vähäsen, siihen olet nuorempi minua. Silloin nuori Joukahainen sanan virkkoi noin nimesi. Vähän miehen nuoruudesta vanhuudesta. Kumpi on tieltä parempi, muistan alta mahtavampi. Vakaa vanha Väinämöinen sana virkoi noin nimesi. Mitä siihen enintä tiedät, yli muiden ymmärtelet. Siihen nuori Joukahainen tiedäpä minä paljonkin. Tiedät maat ja mannut, pohjoisen eteen. Tunnen siijat ja löhöt ahvet. Tiedät mäet, järvet, kalliot. Ei Vuoksen voittanut yli käynyt Imatran. Siihen vanha Väinämöinen, lapsen tieto naisen muisti, ei tuo ole parta sun puhetta, sano syntyjä syviä, asioita ainoisia, sanoi nuori Joukahainen. Muistan vieläkin vähäsen. Tunnen linnut, tunnen käärmeet, tunnen raudan ja tulen synnyn. Väinämöinen haukotteli pitkästyneenä. Muistatko vielä jotain vai loppuivatko jo loruusi? Hän pilkkasi. Muistanpa ajan mokoman, kun maailmaa tehtiin. Meret ja mäet, ilman pielet, taivaan kaari, kuu ja aurinko, tähdet. Väinämöinen kiihtyi. Tuon olet itse keksinyt, ei sinua siellä nähty. Sinäkö mukana, kun maailmaa tehtiin? Valehtelet. Tapellaanko? Miekkaillaan. Mene itse miekkoinesi. Minä en lähde miekan mittelöön sinun kanssasi katolla, Joukahainen räystätyi. Hän huusi Väinämölle pahimman keksimänsä herjan. Loitsin sinut sijaksi. Tuommoiset miehet työnnä sonta sunkioon. Silloin Väinämöinen suuttu. Mokomakin kakara. Väinämöinen alkoi loitsia. Maa ja vesivuoret vapasivat. Paadet paukahtelivat ja kalliot halkesivat tietäjän loitsun voimasta. Joukahaisen lakki lensi pilveksi taivaalle ja kintaat kelluivat pian lammessa lumpeina. Ja Joukahainen vajosi suohon kainaloita myöten. Jalkansa ei kykkenyt liikuttamaan. Siitä nuori Joukahainen sanan virkkoilun nimesi. Oi on viisas Väinämöinen, tietää iän ikuinen. Pyörrytä pyhät sanasi, peräyttän lausehini. Panenpa parhaan maksan, annan lunnahat lujimmat. No mitäs annat? Ota jouseni. On noita itsellänikin.
Ota veneeni, omani on parempi. Ota hevoseni, en huoli hevostasi. Saat kultaa koko kypärän täyden. Aittani ovat täynnä huoli, en kurja kultiasi. Ota sitten hiekkaiset peltoni, omani on paremmat. Jouka hän tunsi vajoavansa. Suu oli sammalissa, parta paikassa pahassa. Virta veti miehen jalkoja, hiekka hioi hänen silmiään. Kun pyörät pyhät sanosi, luovuttele luoteesi, annan Aino siskoseni sulle pirtin pyyhkiäksi, lattian lakaisiaksi, mesileivän leipojaksi. Siitä vanha Väinämöinen ihastui ikihyväksi, kun sai Neijan Joukahaisen vanhan päivänsä varaksi. Istuiksen ilokivelle, laulupaelle paneikse. Lauloi Kotvan, lauloi toisen, lauloi Kotvan kolmannenkin. Pyörti pois pyhät sanansa, perin laski lauseensa.